pretend. If I do it once, I do it again. Add it up, add it up. Bankroll, bankroll. Euro, euro. Peso, peso. Add it up, add it up. I'm just doing me. Everything is on me. Oh, you matter what? Add it up, add it up. Bankroll. No niin, tervetuloa uuden jakson pariin. Ja nyt ollaan todella erikoissetissä, nimittäin toista ketä järjestävässä astetta paremmassa pihvi-illassa täällä Rengossa Tanhuanpään tilalla. Kyllä. Ja tänään meillä on itse asiassa ensimmäisenä tämmönen aika jättimäinen lihakimpale, josta kohta kerrotaan vähän lisää, mutta tämä olisi tarkoitus saada tänne. Eli ensimmäistä kertaa käytetään tämmöistä. Mä en tiedä, onko tämä niinku offsetti vai reverse flow vai mikä ihme onkaan. Mulla ei ole näistä mitään tietoa, mutta onneksi meillä on jätkät onneksi, jotka osaa niitä käyttää. Mutta tämä vaatii vähän trimmaamista, eli tämä on ollut Dry Ageissa nyt, niin tämä vaatii pikkasen trimmausta, jotta se saadaan tonne ja myöskin suolat ja pippurit ja muut vastaavat pintaa. Mennään nyt tekemään se tonne sisälle, eli katsotaan, miten me saadaan tämä tästä kannettua. Ja miten se mahtuu tonne. Miten se mahtuu, niin aivan. Mutta hei, ei mitään muuta kuin mennään tekemään. Hyvä! Nyt me päästiin tänne sisälle ja Master of Butcher of Renne Kuukkainen from Kiviaika Butcheri voisi kertoa niin, meille vähän, että tosiaan kerro, mitä tämä liha on, mistä se on tullut, kauanko se on ollut Dry Ageissa ja tämmöistä, että mikä sen niinku alkulähde on tälle? No, alkulähde on Konnuslahdelta tuolta Kuopion eteläpuolelta Rauhala Agnus tilalta ja vajaa 60-kilonen etuvartti, jota on pikkusen fiksattu sillä, että potkaat olisi otettu irti, niin saatiin mahtumaan se kaappiin kypsymään. Ja 30 päivää dry agingissa ollut. Se on kyllä, se on kyllä mahtavan näköinen, että siis kivasti tätä tämmöistä valkoista hometta no, tää vähän siis, joka puolella. Ja tämä tuoksuukin ihan aika voimakas, niin kuin 30 päivänä ollut vaan. Niin. Kyllä, joo. Niin, oikeastaan tuolla mitä on, niin nuo pikkutaskut, siellä on ei haluttu hometta, mutta muuten pinnassa on tosi nätisti on tämä valkoinen huntu päällä, että prosessi on toiminut niin sanotusti ihan näin, hyvin. Juuri näin. Mutta hei, eikä tässä sen ihmeempää, meillä alkaa kohtolee kiirettään kanssa, eli tämä todennäköisesti vie semmoinen 24 tuntia tuossa savustimessa, että tämä on valmis, tämä on niin paksu, ja sitten tuossa on rasvaa ja luuta niin paljon ympärillä, että se pitää olla siellä. Ja nyt kello on 3 iltapäivällä perjantaina, ja meidän olisi tarkoitus tätä syödä huomenna joskus 7-8 aikaa, niin meidän olisi nyt aika tärkeä saada tämä nopeasti sinne savuun ja katsotaan sitten, että kuinka kauan se siellä on siellä savussa itsessään. Hei Renelle, yksi kysymys vielä välissä. Niin onko kukaan asiakas aikaisemmin ostanut tällaista kokonaan savustettavaksi? No ei kyllä ole. Ja ihan hyvä, kun jos joutuu kantaa se autoon, niin siinä on homma. Mutta joo, ei ole. Että kyllä nämä aika usein ne tulee niin kuin tässä muodossa. Toki potkan kanssa niin meille leikkaamolle, että sitten meidän työ alkaa tästä vaiheesta niin, aina niin. Sitten, että ja sitten trimmaatte täältä omat osat pois. Kyllä. Ja ehkä voisi vielä sen käydä porukalla läpi, että ne ymmärtää, että etuvartti, niin että mitä osia tässä niin pääpiirtää, että mitkä on ne? No siis mun mielestä voitaisiin tehdä niin, että aletaan trimmaamaan ja kerrotaan siinä samalla, otetaan vähän lähikuvaa, vähän nähdään paremmin, koska nyt niin esimerkiksi tällä puolella olevat asiat niin ei näy tuonne kameraan. Niin hei, mennään trimmaamaan. Eli joo, tämän trimmaamisen tarkoitus on se, että otetaan pinnasta kuivuneet nyt pois, että saadaan mahdollinen mauste tarttuun sitten tuohon pintaan paremmin. Sitten saadaan noi homeet tuosta pinnasta pois, varsinkin nuo ei-toivotut. Ja muutenkin vähän sitten nähdään, että onko jotain rauhasia tuossa heti pinnan alla. Saadaan ne pois siitä ja ei muuta. Sitten vielä koitetaan vielä saada palasta vielä silmällekin kaunis, niin sitten on hyvä laittaa se tuonne kypsymään. Eli tuosta löytyy sitten etuselkä tästä alueelta. Ja tässä päällähän on sitten lapa. Ja lavasta tuosta jatkuu sitten potka tosiaan. Etujalka tuonne noin, mutta se on leikattu pois tosiaan. Ja niska löytyypi tuosta. Tämä osio ja täällä on sitten brisketti. Rinta täällä alla sitten. Ja onhan tässä toki pien fiksaaminen, että se kaikki saadaan kypsymään suunnilleen samaan aikaan, mutta on tosi mielenkiintoinen kokeilu ja aikamoinen. Niin siis tässä sanotaan, että tässä on ongelma se, että täällä on tämmöistä ohkasta. Kyllä. Myöskin, että meneekö siellä joku niin kuin herkästi ylikypsäksi. Juuri näin. Mitä me ei välttämättä haluta, että me haluttaisiin suurin osa kuitenkin niin kuin siivukamana, mutta ne, jotka menee selkeästi yli,
nopeasti, niin ne vaan sitten niin vedetään pullet beefiksi ja sille ei voida mitään. Ja sinänsä, että kun tämä brisketti ehkä on kumminkin semmoinen, mikä olisi ehkä ideaaleen saada niin kuin nappiin. Että sitten justiinsa tämä etuselkä ja niska ja lapa, niin nehän on taas sitten just niin kuin yhteen semmoisia tosi hyviä paloja. Toki niistä löytyy paljon paljon muutakin, mutta jos lähtisi niin kuin yksittäin tekemään just nyhtöön, niin joku niistä kolmesta on aika hyviä just niin, siihen touhuun. Että et prisua en menisi laittaa tavallaan yli. Ei kyllä. Niin lähdetään silleen, että heitetään mittareet vähän kaikkialle kiinni. Mutta otetaan nyt nämä pinnat vaan näppäräksi. I do it again. Nyt se on aika hyvä tuolla, ei siellä enää ole. Ja nyt siihen saadaan varmaan kaikki tarttumaan. Joo. Miten haluatko, että jätetään brisketin päälle oikeasti rasvaa vai? Silleen vaan, että sit kaivetaan sieltä rasvaa alta se niinku kama esiin. No niin, nyt on saatu meidän etuvartti trimmattua. Ja meillä on tässä kaveri, joka osaa suolata vähän paremmin. Mutta kerron nyt vähän jotain muutakin tästä. Joo, Jalosen Sami ja bigshoppi.fi verkkokauppa kautta PPQ Import Group. Ja tosiaan niin tarkoitus olisi vähän suolailla. Meillä on tuommoinen lehmän lääkeanturuisku, millä vedetään. Joo, tämä iso metiäkkä. Tämä on kyllä niin siistiä, että tätä on pakko päästä itsekin testaamaan. Mutta ideana vaan se, että saadaan tuonne sisälle myöskin sitä suolaa, niin laitetaan täällä truutalla sinne, sitten vedetään vielä pintasuola tuosta hienosta merisuolasta ja musta pippuri kunnolla. Nyt ei aleta jauhamaan, koska tämän verran musta jonkin verran menee. Saattaa olla, että siinä menisi aika ikuisuus. Mutta ei tehdä niinku sen ihmeempää tälle näin, että näytä nyt miten toi toimii. Niinku. Tosiaan nyt kun meillä on tämmöinen kulho tässä näin, niin jos sä pidät ton tuolla saada, niin tää on nyt valmisteltu, että siellä on tasaisesti lientä sisään ja sitten se on muuta kuin lähdetään vetämään, tehdään taskuun. Tämä on niin hieno laite, kyllä, ai Jeesus. Itse asiassa tässä on suolaliuoksessa, niin on myöskin MSG:tä puoli pussia. Everything is on me, gon' back it up. Matter what, told you I'ma do me. Why you hating on me? It's not adding up. No niin, nyt ollaan niinku valmiita. Eli tää on nyt menossa tonne savuun, pitkään savuun. Ja me saatiin oikeastaan tosi hyvin sinne ne suolat sisälle. Siis suolavedessä oli MSG:tä, se antaa hyvää makua. Ja sitten tähän tuli pintasuola ja sitten tää pippuri. Ja tää itse asiassa tarttuu tää yllättävän kivasti, jolloin mä uskoisin, että me saadaan aika hyvä barkki. Se on semmonen parikymmentä tuntia, ehkä 24 tuntia tuolla savussa. Niin mä sanoisin, että tästä tulee hyvä. Mutta nostetaan tää tonne. Ja sitten laitetaan sen jälkeen, kun se on sinne saatu, niin laitetaan sitten vielä mittareita kiinni vähän joka puolelle. Eli tänne briskettiin, pointtiin, etuselkää, kaikki näitä, niin mittaroidaan niitä noilla Inkbirdin mittareilla. Mut hei, otetaan kiinni ja Hannu availee. Niin. Tää olikin vähän raskaa. No. Tää pitää nostaa saatana ylös niin, että saat se. Niin. Mitäs se sinne nyt purkaa? Helposti, se toinenkin mennyt vielä. Samanlainen. Niin olisi. Siirretäänkö me, jos tuolta tulee lämpö, niin siirretään se vielä niin kuin tänne mahdollisimman kauas siitä. Niin sinne saadaan sitten niitä brisketteja ja muita ehkä mahdollisesti. Heti alkaa tirisee, ai vitsi. Toisen meidän taakse toi tossa. Ei kun annetaan sen olla lämpö. Ah, se lämpö. Se on
mikrofonissa. Se on hänessä. Kukkukin omassa tuonne. Mahtavaa. Hyvä. Sitten mitään muuta kuin odottelemaan. Sitten odotellaan. Siivotaan, odotellaan, kokataan vähän muuta ruokaa ja katsotaan mitä tästä tulee. No niin, yövalvottu. Tai me ollaan Samille ja Kimmolle iso kiitos. Ehdottomasti, että mä heräsin varttien välillä 7 ja mä oon hoitanut tätä sitten. Siitä asti kello on nyt 10 suunnilleen. Eli tää on ollut 20 tuntia tää iso liha täällä näin ja se on kyllä niinku... Se on uskomaton. Ei ole 20 kuin 18, mutta reilusti kuitenkin. Ja otetaan pieni vilkaisu, että miltä se näyttää. Ai vitsit, se on hyvän näköinen. Se on niin hyvän näköinen. Että huhhuh. Kyllä niinku, siis jos tosta ei tule loistava, niin sit on kyllä jotain kummaa. Tuo tekee makeen näköinen, kun siinä on tuo niinku raijeitsi pinta, niin sen helvesti näkee, että siihen tulee tommonen niinku kunnon parkki päälle. Joo, siihen nyt niinku alkanut muodostua tässä viimeisen muutaman tunnin aikana ihan ok parkki. Ja nyt ei mitään muuta kuin spritsataan ja katsotaan, että mitä me siitä saadaan aikaiseksi. Vähän kostutetaan, niin se ei niinku mene sitten ihan kuivaksi. Täällä vielä hauskaa, että meidän klapithan tuossa välissä jo ehti loppua, mutta sanotaan, että mitä tilaa niin sieltä Kallelta ei löydy, niin sitä ei tarvita. Käytiin nimittäin hakemaan tuolta ladosta vähän tammihalkoja ja just näin, taas päästiin jatkamaan hommaa. Että. Kyllä. Mutta hei, nyt pistetään luukut kiinni, otetaan vähän lähikuvaa ja sit luukut kiinni ja toivotaan, että tämä valmistuu. Täällä on nyt sisälämmöt tällä hetkellä on semmoista niinku alimmat taitaa olla 6-8 ja ylimmät on 76, että niinku semmoinen parikymmentä astetta vähän reilu, niin sitten aletaan olla siellä niinku oikealla lukemella ja toi valmista. Mutta nyt ne on alkanut nousemaan, joka on todella positiivinen juttu, niin ne oli pitkään. Siis ne on ollut, ne on ollut 8 tuntia tuossa samoissa lukemissa suunnilleen. Mutta ei mitään, lähdetään jatkamaan. No niin, nyt mä oon pitänyt tätä näin huolta tästä semmonen 6 tuntia. Ja pakko sanoa, että nyt alkaa vähän huolettaa, eli tätä pitäisi syödä noin 7 tunnin kuluttua. Ja täällä on vasta lämmöt 70 täällä toisessa päässä ja 80 täällä toisessa päässä. Jolloin mitä me tehtiin oli se, että me laitettiin se folioon kokonaan ympäri. Eli käytännössä räpättiin se iso liha ja nyt sit vaan niinku koivuklapia, ne tammella me ollaan vedetty tähän asti tai niinku siihen aamuun asti pelkkää tammea. Ja nyt ollaan sitten vedetään koivuklapia vaan niin kuin silleen, että saadaan lämmöt oikeasti ylös. Eli täällä on nyt semmoinen 140 ja täällä on semmoinen 135 suunnilleen tässä. Mä näkisin, että tästä tulee todella hyvä, mutta tiukkaa tekee sen suhteen, että me saadaan oikeasti tämä valmiiksi. Eli 80 pyörii noin isoimmat lämmöt ja me mitattiin tuossa äsken pikamittariin, kun sitä präpättiin, niin se oli käytännössä semmoinen 82 oli jossain paikoittain. Mut tiukkaa tekee. Ja tuolla on noin brisketit, jotka on mennyt kans illalla. Ne on vasta 75-76, että kyllä tää niinku... Ennen kuin tästä päästään syömään, niin kyllä ihan muutama tunti menee vielä. Mut nyt vaan niinku oikeesti lämmöt ylös, saadaan kaikki valmiiksi, mennään tekemään. Nyt otetaan iso liha pois. Tää on tärkeä, tää on tärkeämpi homma. Anne, sit lähtee. Ja tosiaan jos tulee kysymään, jos et sen jääpäsi jatkaa, niin sitä vaan juttu hyvää. Moi on nähnyt ihan niin tämmöstä ujuksista. Sen toki mä vähän muistusinkin tuot. Meillä on siinä rauhallista. Avustimesta. Se on vähän tiukkaa tavaraa kyllä. Se on tää tosi tiukka. Paljon oli lämmöt nyt. Se oli 77 ja 90 välillä. Jalat
No niin, tervetuloa Astetta paremman pihviillan pääruuan pariin. Ja tota, niin, tässä on tämmönen 57-kiloinen smoukattu etuvartti. Siinä on ihan kaikkea. Siinä on nyt kaikkea. Rene jo sanoi, että flat iron on tuolla. Se on vetäytynyt. Se on mennyt kilpparilailla piiloon sinne. No. Niin kuin. Mutta tästä nyt lähdetään sitten, niin kuin Artaisin kysyi, mitä tälle tehdään? Niin. Täällä on vähän niin kuin sullekin tämmöinen niin kuin jonkinnäköinen uutuus. Vai? No kyllähän tämä näyttää aika pelottavalta lähestymiselle. Et siis käytännössä nyt niin kuin, katsotaan, mitä täällä on siivotettavaa kamaa. Se on niin kuin se pointti. Ja me voitaisiin oikeastaan sitä lähteä tekemään nyt ja... Esitellään nyt, ketä meillä on paikalla. Niin, meillä on niin. Tässä kuitenkin... Niin otetaanko tältä suunnasta tällä kertaa? No niin. Joo, eli minä tässä, hei, Hardcocki täällä. Mä ajattelin tässä pojille tehdä tämmöistä vähän palanpainiketta niin kuin juotava muodossa. Eli niin te olette varmaan esitellä vielä itse, ennen kuin mä lähden tekemään tätä rinkkiä itsessään. Mutta tehdään tämmöinen pikkuinen rinkki tässä samalla, kun pojat pääsee leikkelemään lihaa. Voitte toki esitellä itse. No niin, mennään tänne näin. Arto Rastas ja keittiömestari, ravintoloitsija. Nyt ihmettelen tässä tätä helvetinmoista lihakenttiä. Sitten syypää itse, joka on tänne tuonut. Joo. René Kuukkanen, kivijalkaputseri. Ja itsekin tässä just pohdin, että yleensä se on vähän niin kuin raaimmassa muodossa se mun käsittelevä liha, mutta mielenkiintoinen setti, mitä me saadaan aikaiseksi tässä. Just näin. Mut hei, lähdetään tekemään drinksua, lähdetään leikkaamaan tätä auki, että mitä kaikkea täältä löytyy sisältä. Koska mua ainakin henkilökohtaisesti kiinnostaa aika paljon. Tuhreinen itse asiassa, niin täytyy sanoa, että muukin kiinnostaa sen verran, että mahtaako tässä tohkea mitään rinkkejä edes tekemään. Kiinnostaa sen verran paljon. Mä en nyt haluaisi tässä syyttää puitteita, mutta syytetään nyt sen verran puitteita, että raaka-aineet ei ole nyt mitenkään kauhean ihmeelliset, niin mennään näillä mitä on. On muuten vitu hyvä. Jos tää ei uppoa, niin ei saatana uppoa mikään. Ole hyvä. Hei, cheers. Hörsöm syö. Hieno ilta, jätkät. Kiitos, että pääsit kaikki paikalle. Eikö vaan ole hyvä? On muuten hyvä. Siitä ehdottomasti siivua olisi aika hyvä. Joo. Oletko sä pihvimies käynyt jonkun lihaleikkauskurssin koskaan? En ole kyllä. Itse oppinut. Sanotaan, että sieltä mistä se irvistää, niin leikataan lisää. Tämä oli niin kuin tämä oppimäärä tässä kohtaa nähtävästi. Ei siis, kyllähän sitä nyt on tullut katsottua näitä juttuja aikaisemminkin. YouTubesta oppinut. YouTubesta oppinut. Mitä sieltä nyt ei oppisi tänä päivänä? Nimenomaan. YouTubesta oppii melkein minkä tahansa niin, taidon. Jekku pommia. Ota siitä. Tosi kuuma. Mistä leikkasit piiri? Tuolta. No se pirun pehmeä. Dippaa nyt tuolla... Altaassa. Niin, altaassa. Ja sitten lähtee brisketti ja tämähän on silleen, että täällä on puhtaasti rasva tuo alla. Ja tässä on flätti, eiks niin? Tämä. Joo, flätti on tuolla ja pointti on tuolla. Tonne kun tunkee sormen, niin siellä on kas ihanuutta täällä sisällä. Oi. Se on kyllä totta. Tuossa tuli kyllä mieleen jo joku. Kai joka paikka sitä sormea pitää tunkea. Herra jestas, tossa tässä on lähikuva. Toi on niin märkää, että... Oho! Toi on niin märkää. Voi ihan kosteempaa kuin viime vuoden aavita. Niin. Tää onkin rauhalla annus. Joo, se niinku... Japanilaiset ei oo mitään tää rinnalla. Niin, nyt meillä on, kerros nyt sä teurastit tämän koko lehmän tässä nyt meille auki, niin mikä niin... En teurastunut, leikkasin. Joo. Mitä me saatiin sen? Otettiin tuosta etuselän kohdalta vähän niin kuin best end of entrecote.
sitten se siirtyy, siitähän se siirtyy Chuck Arcs. Eli tässä on nyt molempien hyvät puolet. Niin tää oli se pala, minkä sä otat itsellä aina kotiin, joka lihastaa, että sä et tämän asiakkaille ollenkaan. Ei, ei missään nimessä. Hängerikin voi antaa jopa asiakkaille, mutta tätä ei. Niin, hängerihän on nimeltään, mikä se on, sehän on teurastajan pihvi. Joo, se on, sillä on sama idea ollut siinä. No niin. Se on hölöketti. Kyllä muuten maistuu. Oi vitsi, oho, tää on muuten hyvä. Järkyttömän hyvä. Ei no, niinku, ne, siis me ollaan maisteltu tää vähän niinku joka puolelle nyt näitä paloja. Ne on vähän niinku vaihtelevia. Jotkut on alle, jotkut on vähän yli. Jotkut on täydellisiä ja tää on nyt sitä täydellistä. Mutta tää on se, että jos tää jää vähän raaaksi, niin kun yleisesti ottaen, niin toi etusäikä, sehän on just se, että tää on niinku nyt. Tää on hyvä. Tää on hyvä. Ja sit ne, mitkä olisivat vaatineet ylimenevistä, niin voi olla vähän sitkeitä niinku prisu ehkä. Niin, ja niska. Mm. Mm. Ja saa nähdä pyörä, tuo pisarapaisti tässä näin, että saa, se katsotaan nyt, kun heitetään siivusta, minkälainen se on, että täytyy vetää tosi ohutta. Mut sitten tää short trippi-osio tosiaan, niin tää olisi ollut kiva, kun tää olisi mennyt kohilleen. Se on mitään niin superpehmeä muuten. Niin no, niin no. No mitäs tää flätti? Oliko siitä sanottu? No, maistetaan sitä nyt. Katsotaan nyt. Tää on niinku, tää on itse asiassa yksi meikäläisen suosikki lihoista, mutta tää meni vähän pitkäksi nyt tällä kertaa. Pala X. Pala X. Tää on hyvä pala. On pehmeä. Nyt on se vähän yli. Se on vähän. Mikä tää oli? Mutta Flat Iron. Flat Iron steak, joka on niinku ihan loistava semmosen mediumina. Ei tää nyt paska tälleenkään on. Mielestäni aika pehmeäksi saatu vedetty kyllä. Oh. Ja se mikä tässä oli, niin tää oli eri makunen liha. Se on se totta. Että et se oli se niinku, joo. Mut hei, nää jähtyy nyt. Joo, ehdottomasti. Laittakaa kaikkeen meidän kanavat tilaukseen. Tykätkää videosta, jakakaa kavereille. Tehkää kaikkea mahdollista. Hyvä. Nyt syödään. Syömään. Moro. Moro. Moro.